Tervetuloa takaisin uutisraporttiin. Ystävät, joskus on ajanjaksoja, kun on tosi hyvä olla suomalainen. Kuten silloin, kun Ruotsin olla itsensä sytyttämällä juustonaksuja tulee. Tai kun Euroopan avaruusjärjestön luotain laskeutuu historiallisesti komeetan pinnalle, niin meidän laitteet kosketti pintaa ekana kelatkaa tätä. Kuinka suuri yllätys oli kyseessä, kun näitte tämän teidän grillin tässä Putinin treenivideolla? No olihan se yllätys, mutta tietenkin tiesimme sen, että näitä grillejä on mennyt, mennyt Moskovan alueelle aika, aika, laillakin tässä viime vuosina. Jopa tämä grilli, millä Putin ja miehet JD grillasivat. Suomalainen. Grillausta ja kansallisylpeyttä. Tästä ei enää parane, ellei lordi voita jääkiekon MM-kultaa samalla kellistä ja Venäjän talvisodassa. Eikä edes siinä kaikki. Nimittäin ulkoministeri Timo Soini pääsi tapaamaan Yhdysvaltain presidenttiä Barack Obamaa Alaskan ilmastokonferenssissa. Myös ulkoministerin one-lineri oli kultaa. Timo Suomesta valmis auttamaan. Tosin on olemassa ihan sellainen pieni, pieni mahdollisuus, että Zetlakin uuvuttama Soini meni sekaisin nähdessään Alaskassa mustamiehen ja luuli häntä pakolaiseksi. Timo from Finland, ready to help. Varsinkin kun auttaminen tapahtuu kaukana Suomen rajojen ulkopuolella, kuten perussuomalaiset ovat linjanneet. Lehtitietojen mukaan Obama vastasi Soinin lähentelyihin, että great. Mistä huomaamme, ettei sarkasmi välity lehtitekstissä. Great. Tämä kaikki on tietenkin pelkkää spekulaatiota, mutta keskustelu saattoi mennä ehkä jotenkin näin. Timo from Finland, ready to help. Ah, Timo Finland. I have your sheets. They're very nice. No, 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 it's Timo from Finland. Great. Mutta ehkä kuitenkin paras aika olla suomalainen on juuri nyt, juuri tällä viikolla. Pian sata päivää vallassa ollut hallituslinjaa huomenna kärkihankkeidensa rahoitusta ja uudistustensa aikataulua. Työllisyyteen ja kilpailukykyyn panostetaan noin 170 miljoonaa euroa. Osaamiseen ja koulutukseen 300 miljoonaa, hyvinvointiin ja terveyteen 130 miljoonaa euroa, biotalous ja puhtaat ratkaisut 300 miljoonaa euroa ja tuonne toimintatapoihin, digitalisointiin, normien purkamiseen noin 100 miljoonaa euroa. Ja tämän lisäksi oli sitten se korjausvelan lyhentäminen 600 miljoonaa euroa. Yhteensä 1500 miljoonaa euroa, mikä ihana päivä olla suomalainen. Tällä viikolla lähes joka ikinen päivä pääministeri Juha Sipilän hallitus esitteli kärkihankkeitaan, eli mihin hallitus sijoittaa verorahoja. Ja niin uskomattomalta kuin se kuulostaakin, esimerkiksi liikenne- ja viestintäministeri Anne Bernerin kärkihankkeisiin kuului robotti. Tässä tulee Suomen ensimmäinen robottikopterilla kuljetettu postilähetys. Paketti saapui Mannerhelsingistä meren yli Suomenlinnaan vajassa kymmenessä minuutissa. Yrittäjän mukaan myös robotit itsessään voisivat olla suomalainen vientituote. Lentävä robotti! Niinku todellakin tervetuloa tulevaisuuteen Suomi! Ja jos voin sanoa, niin helvetin hyvä, että ne on täällä Suomessa tuollaisia heiveröisiä härveleitä, eikä esimerkiksi tällaisia, kuten nämä Googlen tappaja. Tai tämä viime viikolla Amerikassa esitelty keinoälyrobotti, joka lupaisi meille ihmisille aika karun kohtalon. Don't worry, even Eli kiitti, Sipilä, Kai. Hallituksen kärkihankkeista suurimmat olivat biotalous ja koulutus. Koulutus ja biotalous saavat suurimman osan hallituksen kärkihankerahoista. Molemmat saavat 300 miljoonaa euroa. 300 miljoonaa euroa koulutukseen! Ei ihme, että Sipilä paineli suoraan Helsingin yliopistolle, mitä ilmeisimmin ottamaan vastaan halauksia ja uploadit. Arvoisat kutsuvieraat, hyvät tiedeyhteisön. Öö, okei. Okay. Mitä tämä puu se mitä se 300 milliä? Eikö niiden pitäisi olla tyytyväisiä? No itse asiassa ei. Koska jos hallituksen papereita lukee yhtään tarkempaan, kärkihankkeet eivät ole lainkaan niin mahtavia kuin mitä niitä varten järjestetyt neljä mediaspektaakkelia antaisivat odottaa. Siellä lukee esimerkiksi tällaista. Perustetaan kokeilutoimisto. Mikä kuulostaa ihan mahtavalta paikalta työskennellä, mutta ei sinänsä kyllä sano yhtään mitään. Tai sitten. Päätoimenpide. Valmistellaan uudistus ja päätetään siitä. Tai. Päätoimenpide. Toimijoiden yhteistyö uudelle tasolle paikallisesti, alueellisesti ja kansallisesti. Mukaan lukien uuden työn ja yrittäjyyden luominen. Tai. Päätoimenpide. Toimijoiden yhteistyö uudelle tasolle paikallisesti, alueellisesti ja kansallisesti, mukaan lukien uuden työn ja yrittäjyyden luominen. Tai oma suosikkeni, kokemusasiantuntijuuden ja asiakkaiden osallistumisen toimintamallin määrittely ja ihmisten oman vastuunoton lisäämisen mahdollistaminen. Ei, minäkään en tajunnut tuosta mitään. Ja juuri sellainen vaikea selkoinen kapulakieli on sellaista, jota on kiivaasti edellisen, eli Jyrki Kataisen hallituksen aikana vastustanut Esimerkiksi eräs kempeleläinen insinööri Juha Sipilä. Ison kuvan hahvottamisen korulauseiden täyttämästä ohjelmasta on ongelmallista. Olin hyvin yllättynyt, etten löytänyt ohjelmasta juurikaan konkreettisia kasvua tukevia elementtejä. Tietoliikenneteollisuutemme yksi suurmiehistä Lauri Kuokkanen totesi kerran esitteen tehneelle myyntipäällikölle. Ota puolet pois ja kirjoita loput uudelleen kaikella ystävyydellä tämä sopii ainakin hallitusohjelman elinkeino työllisyys ja innovaatiopoliittiseen osuuteen kaikella ystävyydellä sipi se saattaa sopia myös näihin sun lappuihin mutta Hallituksen käyttämää kapulakieltä suurempi ongelma on se, että ennen tätä 300 miljoonan euron murusta koulutukseen hallitusohjelmassa päätettiin leikata opetuksesta, tieteestä ja kulttuurista 1115 miljoonaa euroa seuraavana kolmena vuonna. Näin jäljelle jäävä leikkausmäärä on siis 855 miljoonaa euroa. Mikä on vähän sama kuin joku ryöstäisi lompakkosi, mutta sen jälkeen kutsuisi kolle neljä eri lehdistötilaisuutta ja suuri eleisesti antaisi niissä sinulle rahan bussilippuun. Eli se vastaanotto, minkä Sipillä sai Helsingin yliopistolla, oli suurin piirtein yhtä odotettava kuin se, minkä sai vaikka Homma-foorumin perustaja Matias Turkkila Mennessään puhuja vieraaksi monikulttuurisuutta puolustavaan mielenosoitukseen. Paitsi tietenkin, sipillällä ei ollut edes tätä jatkaa puolustamassa itseään. Itse asiassa kaikki, mitä hallitus on tällä viikolla järjestämässä ja neljässä mediatilaisuudessa yrittänyt mainostaa, on pelkkiä murusia. Hyvinvointi ja terveyteen kyllä panostetaan 130 miljoonaa euroa, mutta samaan aikaan sieltä leikataan yli 2 miljardia euroa. Ja pysähdytään tähän hetkeksi. Ainoa alue, mikä oikeasti jää plussan puolelle, on biotalous. Maaseudulta kyllä säästetään 140 miljoonaa euroa, mutta uutta rahaa tulee 300 miljoonaa euroa. Eli plussalla jäädään 160 miljoonaa euroa. Siis biotaloudessa. Tuo yhteiskunnan osa-alue, johon tämä samainen hallitus viittaa ohjelmassaan panostuksena hevosen paskaan. Hevosen paskaan. Ja tällä viikolla selvisi myös navettoihin. Jos sitä oikein miettii, hallitus toimii kuten Urho Kekkonen. Johtaa Suomea vakaasti kohti 80-lukua. Hallitusohjelma on tavallaan kuin yksi suuri cashback-tarjous. Osta tonnin kamera, saat viisikymppiä ja joku kepulainen saa naveta. Mutta kaikista surullisinta on se, että mikään tässä ei ole tietenkään mitenkään uutta. Koska hämmentävää kyllä navetoista ja hevosen paskasta on yritetty tehdä Suomen pelastajaa, vaikka kuinka kauan. Yksi Suomen tulevaisuuden kasvuvaltti löytyy varmasti biotalouden saralta. Tästä syystä hallitus päätti juuri viime viikolla periaatepäätöksestä, jonka tavoitteena on vauhdittaa Suomen elinkeinojen uudistumista ja talouden nousua, kasvu, nousua kasvun uusilla kärkialoilla biotaloudessa ja cleantechissä. Kun ilmaisemme ilmastotavoitteen teollisuuspoliittisesti, oikea sana on biotalous. Tässä sanassa on Suomen tulevaisuutta. Merkittävin ero noihin edellisiin biotalousintoiluihin on se, että Sipilän hallitus on keksinyt kutsua tätä siniseksi biotaloudeksi. Mieti, jos bisnes on niin vanha, että se on mainittu jo vanhassa testamentissa, niin ei sitä saa sananvalinnalla muutettua innovaatioksi. Okei, eli ei ihme, että Sipilän vastaanotto Helsingin yliopistolla oli niin tylyä. Tämä on vain ehdotus. Mutta Sipilän kannattaisi pyytää sitä samaa jätkää puolustamaan itseä myös tuleviin julkisiin tilaisuuksiin. Hän oli aika hyvä. Tämä seuraava on vain trikkikuva, mutta ehkä Sipilä innostuu esimerkistä. Me ollaan liian pitkään vaadittu dialogia ja nyt meillä on siihen mahdollisuus ja te ette pilaa sitä. Nyt hiljaa saatana! Ole hyvä Juha! Ole hyvä! On suuri kunnia. Eli vaikka hallitus toisin yrittää esittää, oikeasti rahaa siis katoaa kaikkialta, paitsi navetoilta. Onneksi on sentään robotit, niissä on tulevaisuus. Postin ei kuitenkaan tarvitse pelätä töidensä puolesta hetkeen, ainakaan robottikoptereiden takia. Tämä peli joutui laskeutumaan turbulenssin vuoksi hieman sivuun maalistaan. Paketti pääsi perille ihmisen kantamana. No niinpä tietysti. Ehkä hallituksen tulevaisuuden kuva toteutuu paremmin, jos nämäkin ovat vain lypsyrobotteja. Keskustan vaaliteema oli tunnetusti Suomi kuntoon. Ja hei, ne keinot näyttäisi olleen tässä. E eli ehkä se, pääseekö Suomi kuntoon vai ei. No, ehkä se nyt riippuu kaikista muista kuin hallituksesta. Grillipisneksellä kuulemma menee hyvin. Ehkä panostetaan sinne. Siinä kaikki tällä kertaa. Käykää tykkäämässä Facebook-sivuistamme ja lähettäkää kommentteja Twitterissä. Nähdään taas ensi viikolla.